niin, se on Zoikki täällä edelleen. Jatketaan tällä kertaa Need for Speed Runnilla. Ja en nyt tiedä yhtään kuuluuko tää mun ääni, koska tässä on kauhea musiikki, mutta mä pistin nyt musiikit ainakin reissin ajaksi ohi. Eli aloitetaan tästä nyt sitten kokonaan uusi tämmönen juttu. Eli normaalilla pelata ja ratilla pelataan. Että älkää ihmetelkö, jos tämmöstä kuuluu tämmöstä pientä niinku... Mitäs tää nyt on? Pientä ratinkäätämishommelia. Lahinaamakin. Niin, täällä on runeheppu linjoilla ja... Ketäs Creeper Willi? Joo, katsotaan. Moro. Katsotaan. Ollaan oltu jo monessa videossa tänä päivänä mukaan. Niin, Minecraft ja päfää ja kaikki mahdollista. Toivottavasti siellä katsoi jo haittaa. Ei. Nyt näytetään tätä autoa. Mä tätä eka kenttää pelasin vähän matkaa, että... Että aamulla tossa pelailin, mutta kumminkin... Nyt aloitetaan kumminkin ihan uuden peliin. Suosittelisit muuten sitten. Peli. Kyllä. Ihan hyvä peli ainakin nyt aluksi. Joo. Mä oon pelannut sen tommoista Vandedia ja Carbonia ja näitä, että ne oli hyviä. Mulla on Shift 2 vaan ladattuna. Tänkin latasin. 100% alennus. 100% alennuskopassa kun saa. Katsotaan, jos sit ollaan jossain autossa ja silmät ihan veressä. Katsotaan nyt. Ei ihan. Nyt tää tyyppi heräilee täällä ja... Joo, sarvitsi täällä kuuluu tämmösen pientä kitinää, koska mä vähän venään VF3 tänne sieltä. Se herää, katsotaas nyt, se olis sai autossa näyttää oleva. Juu, se tyyppi on autossa ihan hakattu. Tai tollaan. Perus baarilta. Noniin, katsotaas sitten. Sillä on kädet sidattu rattiin kiinni ja... Se, oho. Tuolla on tommonen kone, mikä rutistaa autoja. Väkivaltaista toiminti. Niin, se on tuolla sidottuna autossa. Sitä pistetään tommosen se murskaimeen. Tai saakeli. En nyt ihan etikäyppis vielä, et haluaa semmosen mennä. Tää on tosiaan toi eka Need for Speed, missä... Pistän tossa vähän volyymia pienemmälle. Tää eka Need for Speed, missä niinku... Voi kävellä silleen. Voiko sille kävelläkin? Joo, siis ihan silleen painelleen nopeasti tai nappeja, siis se hoidetaan silleen. Joo, tämä käy kysymys. Joo. Oho, nyt pamahdettiin ton koneeseen ja nyt se taitaa mennä päälle. Kyllä vielä... Liikkuuko se silleen vähän tavalla, niin käsin vähän se liikkuu E ja S ja niistä. Ja liikkuuko se? On nyt kauhea meteli. Vaan pitääkö sun painaa tai tiettyä nappeja? Joo, nyt piti painaa X ja sitten T. Ja sitten. Näitä XRM. Mitä tää tätä on? Mitä tää tyyppi kiipeä täältä pois? Saanko ne jutut sinne kertiin? No niin, päästi pois täältä ja sitten toivottavasti autolla ajaminen alkais kohta. Se on sen pelin idea. Niin. Alkaa joku... Täällä on jotain pahiksia pölliin. Joo, tää tyyppi näin... Joo. Tää tyyppi... Oi, mä pöllin noiden tyyppien auto ja nyt lähtee sitten kaasu pohjaan. Ihme porukka tyyppiä. Yks tuli jo pitäis tankilla ampuu jalan kohdalla. Joo, tässä ei oo tota auto sisällä olevaa kuvakulmaa. Pelätään. Osaatko sä pelata tätä? Mitä? Osaatko sä pelata niin? Osaan. Mä otin aina pois. Oho. Täällä on aika... Niin, mutta se pöyli siihen eläytyy paremmin koroa. Täällä on aika... Niinku... Täällä nyt täytyy vähän kattoo, tää on aika pimeä tää rata. Otetaan sitten... Mennään niinku 180 vielä täällä. Onko meillä peli kovasti vaatimus? Mitä? Ei, kyllä mulla ainakin pyörii aika hyvin. Niin. Moni ydin prosessilla on. Neli. Ja voi vittu. Se on se aina se neliytiminen, se on kaikki peleissä. Se on nyt kun mulla on tämmönen paska kolme ytiminen.
Tää on vähän vaikee, kun en mä oon tottunut racing-peleille tai silleen, että joku ampuu. Ammutaan? No joo, koko ajan oli chaseaamaan täällä ja ampumaan. Raaka, se on niin toppiiriä. Ai. Raakeli. Mitä sä etin antaa tää äijä? Mulla tulee juna. Mitäs mun paikka tää tekee? Pääsin pakeneen junaan. Tai siis ne jäi tuon junan toiselle puolelle, mä jätän näin. Toivottavasti mun äänestä edes jotain kuuluu, mennään näin volyymit aika kovalla. Jaha sitten. Katsotaan se sitten. Täällä on lihaleikkaaja. Täällä on Chinatownin näköinen. Onko se siellä vielä? Kuka? Niin olet jo, lumella. Nyt tää tyyppi meni jonkin... Siis kuka sä nyt? Eikö sä oot tota... No, pistele tän viestiin mun. Niin, täällä on tota jotain, joku nainen, jotain naista näitä tapaa. Kuunnellaan se nyt, mitä puhuu. No one ever got a headset on their hands, I bet they said. Pääsikö sä autoon? Nobody from our block, at least. Tai pääsin pakeneen jo niitä. You know I can help you straighten that out. And my end? Voi pelata Elder Scrollsia. Nyt toi Creeperville lähti muut. Right now. Yes or no? Täh, onks murmelikin vielä tähän? No ei! Toi oli hyvä ajanko, mä kysyt, onks murmelikin vielä tänään? No ei! Katsotaas nyt. Laitetaan tehdä jotain bisneksiä siitä naisen kanssa ja antaa mulle jotain rahaa, jos mä voitan reisseen. Onks siinä hyvät grafiikat? On ihan pirun. Okay. Mitähän tää game sattuu duunaa, kun lähdet päälle? Aijaa. Tortoskyky virityksen jälkeen. 42%. Paljonko parempi? Terve! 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 Murmeli säikin tuu kuvauksiin mukaan. Joo, kuvaatteko te taas? Ei, kun mä kuvaan Need for Speed Runniin. Niin. Se oli kyllä paha, kun sä olet tuolla, niin mä sanoin, että murmelikin vielä puhelin sitten. No ei. Nyt tulee kohta joku reitsi, mistä mennään niin kuin San Francisco, New Yorkiin tai toisinpäin, muistan. Joo, onks mitään videoita vielä YouTubesta tullut uusia? On se 50 suppaa spesii. Se on kyllä paha video. Ainakin sä chatin viestistä päätkin. Täällä jostain pahiksesta ei näy kuin varjo. Tai mä oletan, että se on pahis. Siis on näkö aamaleessa. Ei kun me hommattiin tällä kaverilla varmaan uusi passi tai jotain. Ei kun joku ihme iPadin tapainen. Puhelimeksi vaan. Nyt on repetota, kun me vaan hypitään tossa serhuussa. Niitä kaksi jätkää piirtee toisiaan. Helkkari nyt tuli vasta niinku eka reissi jälkeen joku perhana alkuteksti. The Embarcadero. Juho, eiks tähän tuu? Juho, no. Koska tässä alkaa tässä videossa, 50 suppaa ja videossa, ei me puhuminen. No ei siinä, no Sami, siinä on sitä kun Sami soittelee musiikkia vielä. Täällä nyt spoilaa kaikkea, kun katsoo, että sä itse sit kattois. Noni. Sitten saadaan auto itsellemme. Mitäs auto otetaan? Oi, täällä on Mustangia. Kaikkea. Bemaria. Nyt tää meidän murmeli autoekspertti saa valita meidän auto. Hei. Täällä on Nissani. Täällä on Fordi. Ei kun noin on lukittui. Täällä on Fordi, Nissan ja Bemari. Mikä otetaan? No mikä Fordi se on? Mustang vai? Selby. Oot se. Okei. Okay. Se on hyvä. Otetaan se sitten. No niin, päästään racing. Tää mun rattini on niin hyvä.
Onko se polkimetki siihen? On, totta kai. Ja vaihdekeppi, mutta sitä mä en käytä. Kuin Samilla? Soittaako Sami tätä musiikkia tää koko ajan? Joo. Kirjoitat tuotteen Crysis 2, mun kentän pitetty sarjan numero. Ok, käytän. Täältä näin. Mitä tää tyyppi alkaa tuunaa tätä autoa täällä? Se on tällai poras. Esim. Se poras. Se haluaa tehdä sen valmiiksi on homma. Sounds good to me. We're up. Get to Knob Hill or you'll miss the race start. Mennään. Aktivointi onnistuu. Siis tää ei olekaan niinku pelkkää reissiä, vaan tässä niinku vedetään näitä välimatkoja ja autoa. Oliko sille mun perässä? Tääkin tuli kuin originaalissa ilmoitus. Mä en kuule mitään. Okei, mä oon ihan huono ajaa tätä. Pitäis varmaan pitää sitä käsijarrua, eikä tota jarrua, mutta ei kun pelkkää jarrua. Okei, jaa, this is definitely some kind of screen race. Roll back up as soon as you can. Poliisit peräs. Keulittiin. Juho, mikä se oli, mitä te kuvasitte äsken vähän? Ehkä toi käsijarru ei oo niin hyvä vaihtoehto, että mennään mun autolle ympäri. Juho. No. Mikä se on se mitä te me kuvattiin äskeisin Minecraftissa? No ei sitä oo tullut. Mitäs tää mun auto nyt puuhailee? Se oli se, mitä me kuvattiin silloin, se oli semmonen krooppi Minecraftissa. Mitä mä feilasin mukaan? Mitä ihmettä? Ja tästä jatkuu. Voisko nyt olla niin paskeista kartoja? Onks sun se? Mä näin näkään. Joo. Mä tiennytkään, että tästä näin helposti niinku häviin. Mä menin niinku metri tuo nuolle toisella puolella, sit se niinku häviin. Ja sama, menetään uudestaan. Aijaa, kato nyt pääsi kirjoitu originin kautta tonne. Clean pass, 50 kättöä. Ja tässäkin on leveli. Mä pelaan Crysis 2 multiplayer. Tässä on spoilata, mä oikein varmaan tässäkin pelistä videolla yksin pelistä Steelsissa. Lagaa ihan sairaasti. Vähän niinku Sisti kans, tai sit toi Frapsi vaan huijaa. Se Frapsi aika raskas. Tai no sun Siftinkin kanssa näytti niinku tai kahti tässä vaan se pyöri niinku ja on siellä sulavasti. Saaks tää sääkohtaisesta raskaksesta puhua ominaisuun tosta täällä kun on se yhteyttä. Ei tarvitko puhua vähän luempuutta sinne peliin sen mukaan. Mä hävisin. Terve! Kuka siellä? Murmeli tuli takaisin. Nyt laitetaan tämä karbonita koneeseen ja läppäri. Oiskaan se vaan rekordaa. Minä kai. Ne. En tiedä. Perhana. Ei varmaan saisi mun näin lujaa. Mä tiedän, mä en oo tottunut. Mä ei saa lujaa. Sinä mitä reaalta nyt, että niin on se mun kaikista niistä. Vois kuvata joku Need for Speed Drifti videolle tai? Oletko mistä Frapsi täällä? Miks? Get to Las Vegas. No kiva. Mitäs päin se on? Voidaanko kattoo mulle sit jossain vaiheessa vielä tämmönen James-kyttäriin? Eiks hän vaan ihan hetkiä? Jotaan teljekin. Kyllä sitä käytetään. Mitä? Game boosteri. No, kysy tolta, ei mulla kokemus semmoista. Kyllä mä tiiin. Eiks osaa käyttää?
Jos valittakaa joku peli, että kun se on Game Boosterin päälle ja patchit, että viritä. Se virittää sen. En mä näin kakas. Onko mitään hyötyä noissa niinku lakeissa? Tai miksi lähtee sen lakaa niin paljon? No kyllä se lisää tehoa koneisiin. Se sulkee hitaasta ahan nyt turhat tästä ahan. Jaa, voi sittenkin testata. Ainakin kun rekordaa. Ai saakeli tuolla sniperiin. Mä tein ketkä seuraatte mun kanavan. Sanokaa, että sä olette Crysis 2:sta video. Moro. Ai herra jumala. Mitä tää kontrolli? Minä pelaan Crysis 2:sta ja toikki kuvaa. Liikas kutte ralli siinä. Tää ratti ei ainakaan lataa yhtä paljon kuin Shift 2. Shift 2 tulee niinku puolet eka päästä ettei vääntää. Ai jää, pitäis ottaa vesi näyttää aiemmin. En tiedäks mitä. Arvatkaa minkälaiset asetukset Crysis 2 on. Täällä on pienin asetus, mikä on niin high. Perhana kauhean driftit tosta. Tää kaikki menee muohin. Mitäs tämmönen on? Ei, sä oot soikin ohi mennyt. No nyt sitten. End of round. Jyskö mä sisältö yhden jätkän tähtäimen, tuli end of round. Toivottavasti mulla on nopea auto meinaa, no tää ihan suoraan tää tie. Ja mun pitäis päästä kun top 50. Ei oo mahdollista. Niin joo, mä... Tää on vähän kodimainen tää peli kyllä kenttä. No niin, nyt sitten herrat menee siitä, niin totta siinä jää kaikki ohi. Oi. Riverville. No. Onks sä saanut vieläkään tommista multiplayeria? En mä oo kokeillut. No. Jos sä saisit, niin mä etsit. Ups. Voisit yli kuvattaa koko peli niinku. Silleen niinku, et jos mä nyt joka päivä yhden tekijän kuvaisin. Joka päivä. Aika kovaa sarjaa varmaan. Tässä tämmönen peli on. Tuo räjähtäminen on ihan hyvä. Jos Trumpilta piti mä nyt. Sepä kiva. Complete, yes. Oi. Nää on varmaan meidän kans ite ihan kohtuun. Jaa, mä oon 205. Mutta mulla on kato harkat niin, että mä... Ne on joskus varttia valle, niin että mä lähden sitten ennen niitä. Joo, mä tää yhden reissin vielä vetää ja sen jälkeen katsoo, että saa odottaa pari päivää. Joo, mäkin tajan lähteä ite ihan kohtuun. Jepulis. Oupassa käymässä. Nyt tapahtuu. Aina kaupassa. Mustaa ruutua vaan näkyy. Crashanko sitä? Ujees, eka. Oi jee. Eka tappu Crysiksessa. Crashasko tää? Tää pitäis crashat. No odotetaan nyt vähän aikaa. Voi kissa! Ei vitsi, älä nyt eteen täällä mitään. No hiiri ainakin näkyy, mut näkyykö mitään muut? Ei näy. Eli kohta tota back sit, jotta tää peli suostuis toimimaan. Eli, no niin, nyt kävi silleen, että peli todellakin crashasi, eli nyt sitten avasi uudestaan ja jatketaan tätä kisaa. Katsotaan, me ollaan jossain Altamont päässissä. Me ollaan 205. Ja pitäis päästä 140. Että sitten ollaan New Yorkissa. Tää lataa nyt sitten. Täällä on vieläkin runeheppu linjoilla. Ja minä myös. Joo, juu, niin Creeper minä. Pistetäänpä vähän hiljaiselle. Hiljaisemmalle. Mitäs näin näin? Speak up! Las Vegas, top 150 or more. Jaa, se oli tässä pelissä. Okay, got it!
kato pätki ton puheen tässä radiossa, niin luulin itse, että muun pätki. Kuuluuko vielä? Joo. Joo, hyvä. Joo. Close. Okei, 10 positiossa. Okei, okay, se käy yli. Se käy yli. No hö, kaikki menee muohin. Joo, mä tajun lähtö. Oho. Pääsin kyllä ohi. Mä tajun nyt lähtö. Mä tuun ehkä sitten 70. Okei. Moro. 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 Ketä kaikki tässä keskustelussa vielä on? Minä. Nonne, eli Murmelissa. Kaikki käy tilaamassa Murmelissa, ei tilaa kaiku katsoa mun videoita. Juho, mä tämä kuvasi äsken Carbon Fit Race. Hyvä. Voi hitto. No niin, käyty jotenkin ihan oudosti. Mä pääs koskaan tätä. Mä oon huono ajamisen. Harmi. Mä sain pelloon. Tää ratti tärisee peisin täällä. Noniin. Nyt se on. Koitetaan päästä eteenpäin. Mä törmäsin jonkin hommaseen. Kaikki meni muohon. Kai mä nyt saa kiinni. Voisi olla pikkuhiljaa editoimaa tätä. Joo. Eikö sä Juho yhtään tiedä mitään semmoista hyvää ohjelmaa toho? Tai semmoista ilmasta editointia? En mä kyllä. Mä kyllä oikein tiiä. Lakaa ihan pirusti. Hei, mulla oli vaan, mulla oli 60 FPS koko ajan, kun mä kuvasin sitä Carbonia. No, tos niinku Francisissa. Carboni tarvitsee paljon vähemmän. Ei, kyllä tämähän on menee sillä. Toisilta näyttää ottaa kahvilas tässä. Ihan sama, ei välitä siitä. Terve. Terve. Räpit pää. Ootteks te siinä? Kyllä ollaan. Unehdettu tuli takaisin. Toi Creeper Willi taisi lähteä. Tai se lähti. Taisi se lähti. Mä oon ajanut kaikki täältä perään. Niin. Kaikki menee mua ohi. Mä oon saman ääneen. Mä oon hyvistää mun ääni. Niin mä en luo, että mitä on. Mut joo. Rekordaako tuon kiven? Kyllä rekordaa. Joo. Kyllä rekordaa. Joo. Ei ole ketkä kattoo tai seuraa mun kanavaa, niin jos saan, saako esittää pienen kysymyksen katsojille. Eli, no niin, eli jos haluatte Crash 2 videoita, niin voit tehdä. Jumaliste. Aatana. Tässä pelissä on kyllä hyvä grafiikki, lähdetään paljon lagin. Ui saa, nonskopetista. Ei tietenkään. Hei, mäkin haluun nitrot. Mistä noit saa nitroit? Hei, soitti. Saatko sä mitään peliä Steamissa? Mitä? FPS. Mistä? Niin pelaatko sä niinku esim. Team Fortress 2 Steamissa? Kyllä, minä joskus olen sitä. Noniin, hyvä. Ai, naatista tuli tuli. No, kai me sit yritetään uudestaan. Katsojat joutuu kattoo uudestaan, mutta ei se mitään. Minua ei kiinnosta. Nää pistää nää kaikki peräkkäin, oli kuipa kreen samassa. Onko Creeper Willi siellä? Ei, se lähti. Ai jaa, minne se lähti? Mä en tiedä, olisiko sillä ollut harkatta jotain. Eikö niin, joo, ne. Se voi vaan lopettaa kesän, niin sille jää enemmän aikaa. Joo. Tämä vois tehdä näistä, kun ei jotain... Sinne naattuu. Hardcore keskiviikkoa videoita. Eikö, ettäkö mä oon pelannut liikaa pelejä? Meillä on uuta FPS-pelejä. Just sanoin, että pelannut liikaa tai muuta. Saako sitä rattia paljon kääntää, että tää auto lähtee jonnekin?
Millä auto sä ajat? Musta Shelbyllä. Tai Ford. Musta Shelbyllä. Ai ai, onko murhaa? Kyllä. Niin. Editoin tässä just taas videota. Jaa. No mistä noin saa introja? Ei toi oo kuvakulma, perhana. En mä ette enää tänään. No iste oli niin lähellä, että lentän ulos. Juho, jos kirjoitetaan watching, millä se kirjoitetaan? Mitä? Jos kirjoitetaan thanks for watching, niin millä se watching kirjoitetaan? Lave A, T, ja sit G. Watch, sit on C-H-I-N, I-N-G. Ei, ihan. Mitä? Wrecked. Mitä? Et oo tosissaan, että mä en olla alussa. Onks subscribe se B, niin pehmeä vai kova? Mitä? B, se on se. Kai sit resetataan taas, ei oo näin 4 resettiä jäljellä. Seuraa mua ajaa tätä. Ehkä pitää tänään vielä yksis yhden videon. En kyllä tiedä kuvaanko kaikki reissu, ei koskaan. Koskaan voisin tehdä ihan niin kuin normaalisti tavattuna. Opetin vähän ajaa. Haluaisitko sä, että soikki tuolla vielä joku päivä, niin mun video on mukaan? Tämä on aika. Mä en mä tiedä, ehkä tänään. Kyllä vai. Pitääkö lopeta sen rekoon tämmösen, niin josko sitten niin mä saan sen pakettiin vielä. On paljon kuvaamista nyt tänään. Joo, mitäs nyt 4. video menossa? Servoesittely tai servuspesiaali laskenta. Mä en oo yhtään mukaan mennyt ohi vielä. Mitä ihmettä? Tulee nyt päivää. Mä en oo mitään, mä oon täällä näin kokonaan. Tässä 4 rivissä mä kaikkea ohi tässä näin, paitsi sä törmää tätä. Ai. Käyttäen edes menneen Rauskin sanoen, ai, huono. Mennään tänään tämän herran ohi. No, Raasisten ukon huudot, niin kuulostaa jotenkin hämärältä. Siis kun ne ampuu, niin jota, jee, yeah, come in! No niin, siinä on 5. tyyppi. Ääkenikö tulee taas? Eli 2, 7. Ettäkö tulee granaatista ja lukumista koko ajan? Samaa rekkaa taas. Nyt on paska peli. Tosissaan nyt mä hävitän taas. Milloin se uutki? Kyllä tos on nitro, mut mistä se helkkarissa temmosessa on? Ja siitä, no niin. Ei milloin se uutki muuta? No niin nyt herra, sitten. Mä mentään kaikki ohi tästä näin, bye bye. Te jäätte nyt kakkosista, mä saan mun nitroni. Kyllä kieltä, että hieno tekee sillä pelissä, sinä kertoo pystyy käveen. Perhana tää rahti joku vibraattori, kun mä pistän nitron päälle. Tärisee niin tosiaan. No niin nyt sitten se oli viimeinen herra siinä, niin ja terve ja heipä hei. Juhol pärisee. Joo. Ui jes. Okei, Benny Johnson lähtee. Rekordaatko sä vieläkin? Totta kai, ja te ette mene ohi. No niin, siellä on maali, siellä on maali, ja siellä on maali, ja siellä on maali. Iteen kyllä mikä siellä on maali? Oi. Ai, tuli sniperista ottaa. Tässä graasiksessa on kyllä kieltämättä hieno, kun sä et sopulta tuossa sniperillä tai jollain muullakin. Niin ne oikein näkyy sitä lopuksi, kun sä ampui sen luoden, että mitä sä lensi sieltä päin. Joo. Ai, miksi mä voin käyttää nanosuuntia? Kai sitä vois vielä toisakin vettää. Onko se koukuttava se peli? On tää. Juho, kun tässä katsotaan tää record external input. Se on pitkä. Laita, mä... se on niin, mut laita, jos mä laitan sen, niin kuuluuks mä ääni sit siellä? Joo. Hei, teikö sä muuten toikki tai detektä sitten tää kanava meni ite sen input? Tein. Se 3D vai? Niin se. Tein ihan itse. Okay. Mä ajattelin, että mä olisin, jos joku viittis tekaista, mutta siis jollain endeiltä vai jollain ihan eri tyypiltä. Pistin kattovalon päälle, tää rattikin näkyy jotain. Onks se vaikea? No joo. Tässä on juossa lasia päin, se graseksi. Hei kaptaan.
jos tällainen. Jaa, tää on tämmönen. Eniks sulla kauankin, kun sä teet sen? Puolisen tuntia. Oottakaa hetki, mulla soi puhe. Mäkin otan Mr. Winkroni. Jaa. Ei, et oo kyllä, se on kyllä soittitsetä jotain näitäkin. Joo, mä menen tonne vähäksi aikaa, kun tota... Tää no, itse asiassa... Mä en saa tätä... Eikö saa? Tän tol... No niin, täällä taas. Soi puhelin tuossa. Siinä. Juho, onks se ihme Minecraft-videoja tuolla? Se spesiaali on, mut ei se meidän mitään, kun äsken kuvattiin, ei todellakaan. En mä edes niinku renderannu sitä vielä. Hyvä, jos tuli noin 40 minuuttia pitkä, niin vois katsoa. Joo, tästä tulee varmaan tunti tätä vauhtia. Aika se haita. Tuo peli. Se on tietysti tyhmää, kun tässä on niin auto sisällä olevaa kuvakulmaa. Ja nyt ne nitrot käyttää sitä. Nitrotta kun niin. Ihan sama onko peli GTA vai Nitro. Kyllä mä tykkään Nitroista. Kyllä. Oho. Oi. No niin, mä lensin katolleni. No kai me saadaan aloittaa checkpointa. Joo. Nää meni niinku autojen läpi täällä, kun mä olisin täälläkin tälleen spawnaa. Täälläkin, kun mä olisin spawnaa. Et oo tosissasi. Jos mä tän takia häviin, niin mä en ole. I will rage. Mitä mä nyt tein? Jos mä jatkan sitä normaalista uudestaan. Tää on niin idiootti mä edetään, kun joku haukkuu mua siitä, mä haukun Robin biisiä. se siis aina kun tää haa, jos... Kun taas tee suspense. Miksei ei saa sanoa omaa mielipiteen? Se oli joku se joku Robin laulaa joku Pulmaas-biisin, sillä se kaikki vaan voi hitsitä. Sit kaikki laittaa, että tää on paljon parempi kuin Bruno Mars-versio, sit mä vaan, no ei todellakaan oo. Sit joku sanoi, että kyllä tää oli vaan parempi, mitä sinä tän haukkumalla saa. Karus tulee itse joku video, kun sä laulat. Kaikki tulee haukkuu sitä. Sä todistat kaikille, että sä oot parempi. Tulee ihan GTA mieleen mun ajamisesta. Manson Choi. Pelkästä vaan. Mitä nyt mulla on? Niin päättyy. Mä inhoan tätä peliä. Mä rakastan tätä peliä. Onneksi kaikki ketkä menee katsoa Jansson Choi videoita, niin näkee mun Minecraft-ufovideon myös. Onks teillä kanava? Mitä ihmettä? Tossa näkyy äsken, että tässä on 17 näyttökertaa, nyt tässä näkyy, että tässä on 7 näyttökertaa. Ei saa kukaan. No niin, mä crashasin taas. Minkä takia? Koska mä menin kahta rekkaan päin. Ei, vähän epäaitoa. No, Tinder-koks. Ne. Tinder-koks on sulla housuksessa. Näkö itsellesi? No, mun tää Tinder-koks. Ei kyllä mulla.
mennyt sen kaveri. Millä mä voin lähettää johon sun niinku kaveri kutsu tässä YouTubessa? Siellä kun sä meet alaspäin siellä mun kanavassa, siellä on semmonen tilaa. Tai lähetä viesti, siinä pitää olla semmonen kun lisää kaveriksi. Hop. Tätä on kyllä. Katsotaan, jos vedettäis vielä yksi reissi. Ei muu. Joo, pelko. Anna varma, tuliko mä tässä Etranjen hallista? Juhu, missä täällä oli se kaverikyttu? Siellä jossain, kun menet sinne alaspäin, siinä missä näkyy meidän kuva siellä alhaalla. Jos edessä näkyy, jos se oli vanhassa YouTubessa, niin mä en tiedä. On mielessä kyllä kelmätä hyvät grafiikat. Ihan. Toivottavasti tää taas niinku kaatuisi tähän, niin ei kaatu tällä kertaa. Kuuluuks toi? Kyllä vaan. Ai kun joku naura. Mä en tiedä oikeastaan miltä, oliko tuo nauraa vai mitä muuta, vai mitä se oli. Ei se pitää katsoa, että itse päätellä mitä se oli. Ei ole ollut minä. Ei kyllä se tuli sen verran kautta. Tulee häiritsee jokaista näin videoa, eikä ollut sieltä. Normipäivä minecraftissa. Normipäivä multicraftissa. Toisin sanoen, jammuun Sami. Tilatkaa kaikki katsojat ja assot, se olikin kanava ja minun kanava myös. Onko teillä ne kanavasuositukset käytössä siellä, että teillä on niiden kanavia? Käypäs kattois tota mursu, eiku. Mitä? Murmeli. Niin mitä? Mä käyn kattomassa. Että onks tullut lisää tilaa meille? Mä sanoin sua vain kos mursuks. Täällä on 52 tilaajaa huima. No ei se sitten tullut yhtään lisää. No, mulla nyt on hyvä, että tästä tulee edes yksi lisää. Niin. Kuukausi. Ollaan jossain tiellä. Rekordtaako sä vieläkin? Mitä? Rekordtaako sä vieläkin? Joo, tota aloitin justiinsa uuden reissin. Okei, okay, thanks! Eli sä oon kouluttanut sen liian. No en mä ne tiiä. Mikä tää? Se onkin driftikerho kokoontuu. Nitro! Siis mä haluun tietää, mitä sitä tehdä. Nitro! Isä, nitro! Kampeet! Oi, nyt on sit semmonen pärinä päällä. Etkä oo juonut CS:ää? Ai no. Mitä sanois, kun pärin voi päristä ilmaa? Rumpukin voi päristä. Te ette lähde mihinkään, ilman mua. Joo. Lisää ei nyt. Ei sääri kriittää. Elokuva niin on. Niin kuin tälläin. Valmis. Elokuva. Hyvät herrat, otan teidät kiinni. Ei muuten. Pystyy kyllä... mikä... Adobe, mikä on oli hyvä. Niin pystyy kyllä muuten... Niin kuin kannattamaan pienemmäksi. No tekeekö se sitten samassa kuin mistä MP4? No se tekee MP4, ne tekee jostain tunnin videossa semmosen kaksi ja puoli viikaa. Jumaliste nyt, teitä me ohi. Mä otan nyt. Toivottavasti mun puhelis kuuluu siis. Mun moviemaker, saako, eikö toi moviemaker jotenkin saa jollain tavalla niin? Tää sanoi, että mä oon mukaan vasta kolme tyyppiä ohittanut. Mä oon ohittanut aika monta. Ne on kaikki mennyt mun ohi. En saa se haa. Nyt mä veikkaan, että mä peilaan tän. Riitin fatalisuus jenni hitot. Tässä on joku lada tossa mun vieressä, ja se menee niinku nopeampaa kuin minä. Se on viri. Ai jaa, tänne mun piti. Okei, mä hyppään järveen. Mä en jaksen. Jes. Ehdä on Juho. No. Mitä?
Sain nyt rahaa, niin mä voin ehkä tilata sen peli. Se Bad Company. Joo, mä en kuulu yhtään mitään. Varmaan sen peli, kun mä feilasin. Että nyt sain rahaa, kun mun vanhan laskettelu suhteen, niin sain rahaa, niin voin varmasti ostaa sen pelin. Sain 100 setelin kätös. Kätöseen? Okei, kätöseen. Joo. Hyvä. Ennen päästyt omalle kanavalle ja lisätään siihen yksi video. Eli sä saa sitten heti kommentoimaan tykkäilleen siinä videosta katselemaan sitä. Laitat autoklippi, niin katsot sitä 400 kertaa. Mä kolmas kertaa, jos olet tässä samassa kohdassa, kun mä hyvän, ei. Ei tätä taas. Eikä olisi sittenkin pitänyt ottaa easy difficulty. Tai normaali on liian ylitse käyllä. No niin, nyt mä ohitin sen. Ties mä paras. Ei, mä en tiedä. Ei. Karbonrytmideen. Mä peilaan. Ei justiinsa. Tästä tulee tyttä video. Mulla on enää yksi repeatti jäljellä. Nyt pitää ottaa rauhassa. Ihan samalla kuin äskenkin. Joo, mulla on meidän ongelmia. Mulla hyllytti hirveän ylämättä. Mä puhutin peilaa. Ota. Lista. Nyt mä feilaan tän. Kutte. Olettekö ne puhelu uudestaan, että mä kirja ulos näitä nyt käyttäjät tililtä? Mitä? Mun pitää kirjata ulos käyttäjät tililtä. Jaa. Hiiri ylämpää. Olettekö ne nyt takaisin puhelusta? Joo joo. Joo, no niin. Moro hetkeksi. Mä feilaan tän niin pahasti, et huku. No nyt tulee tunnelit on hyvin, kun mä pääs kaikki ohi. Nitro! Mulla on tämmönen tunnisteisi Jansson soitti. Mitä? Ei mitään. Ei, älä mene yli, kiitos. Opponent, kiitos. Toivottavasti tää ei lopu kohta meinaa. Meinaa. Mulla ei näytä niinku muutama ohitettava. No niin, terve. Tervepä terve. Ei se tökkä. Enää yksi tyyppi ohitettavana. Sen jälkeen mä voitin tän. Jes, tuolla maali ja nyt nitrot päällä. Mä olin yhteen, että menee ohi. Jes. Ei murmeli. No, millä sillä murmeekkerin me... Sieltä sen näin muuten editoin sillä sun pohjassa. Niin millä? Ja eks millä muuten ehkä? Niin, pitää olla sen joo. Vedänkö vielä yhden? Ihan sama. Ette vedä enää yhtään reissiä. No okei. Okay. Tämä video oli sitten tässä, eli tässä nyt oli 4 tai 5 reissiä. Että toivottavasti edes joku tykkää, ettei näitä videoita tullut turhaa. Että heippa vaan. Heippa.